Tää on kuvannut täällä koko ajan. Vittu hyvä. No niin. Tos välillä vähän video. Kävin tossa ottaa just Volvoa siirtokilvet, niin ajattelin, että olisi hyvä kuvata Datsunillakin video ennen kuin tulee se käyttää. Mitäs tässä? Mitä mun nyt pitikään sanoa, vittu kun mulla on niin pitkä muisti. Niin joo. Piti sanoa, että Canon videot nyt tulee lievästi muuttumaan, koska mä möin kaikki mopot viime viikolla pois. Se oli aika hyvä. Maanantai meni manki ja sit perjantai joku tuli hakemaan sain. Leima, vaikka siinä piti olla edellisen omistajan mukaan kuukausileimaa. Ja siinä on oikeastaan ollut kuin viikko. Ja nyt mä hain sen takia siirtokilpiä, että mä saan takas tänne, että mä saan vaihdettua siihen tuulilasiin, että mä saan katastettua sen. Tai edes yritettyä katastaa sen, mä tiedän meneekö se läpi vittu. Se on varmaan ihan rikki. Pitää varmaan katsoa vähän kun mä saat tänne. Kanavan video nyt tulee muuttua, niistä tulee ehkä vähän enemmän vlogipainotteisia tai ehkä tulee muutama tällainenkin video, mitä tää nyt on, että vaan ajaa ja selitän. Toivottavasti muuta kuuluu siihen mikkiin, koska mä unoin ottaa mun ulkoisen mikin mukaan. Ja mulla on sen takia se GoPro kanssa tuulilla, siis mä pitäisin pelkää ja sivuikkunassa, niin työ näkisi vähän enemmän. Mut sitten että kuulis miltä. Eikö se ois kyllä varmaan parempi, mutta joo. Noin muuten valot päälle, kun kävi katastossa sanoo vittu, että kuumotteet loppuu akku, mut hyvin lähti käyntiin. Hyvä akku tässä. Toivottavasti Volvokin lähtee käyntiin 2 viikon seisomisen jälkeen. Joo. Tää oli nyt tällaista. Videot muuttuu. Muuta aihetta ollut. Mitäs muuta mä selittäisin? Selittää millä mä ruisin. Mulla on tällainen Datsun Serry-farkku. Kultainen. Työn näette konepeltiin vähän siitä kamerasta muistaakseni. Toivottavasti se ei osata liian ylös, mutta se on aika huonossa kulmassa. Mutta en käy korjailemaan. Se menee vaan huonommaksi, jos mä korjailen sitä. Mä tiedän. Tää on aika kova ääninen tää auto, kun täällä ei oikein ole äänieristystä tällaisessa vanhassa kevyessä Japskin pelissä. Toivon, että kuulette, mutta jotain. Se mun peilissä roikkuvat asiat hakkaa sitä kameraa, niin mä en tiedä, tuleeko sitä, toivottavasti ei. Sitäkin kun seuraa sitten vaikka Instagramissa, niin olisitte nähnyt kuvia tästä. Nyt vasta sai kuvattua video, kun sade vihdoin loppui. Nyt on perjantai, maanantaista asti satanut viime yössä lohkesi. Ja tänään aamulla vissiin vielä satoi. Ainakin oli lätäköitä kun lähdin niin ympärillä. On noi pilvet kyllä aika tummia, en mä tiedä tuleeko se sade takaskin vielä. Toivottavasti ei. Ottaa sade muutakin. Tää autokin huurtuu sateella. Nytkin täällä on vitu kuuma, kun mä en voi olla ikkuna auki, kun muuten työtte kuule myös, niin tää. Mulla pitää olla lämmöt päälle, ettei ikkunat huurru.
miten tää toimii tälleen. Mut näköjään toimii. En valita. Normaalisti ajaa ikkuna auki, koska sit se ei huuru. Normaalisti kyllä kuuntelen musiikkiakin, mutta kun YouTubessa kaikki copyright-jutut, niin ei onnistu. Tässä ei pysy ryyppy päällä, niin se on vähän huono kylmällä koneen lähtiessä, kun se ei vittu jaksa käydä tyhjää, kun ryyppy ei pysy päällä. Mitä vittu sä ajat jotain 10 km täällä? Joo, tuot varmaan tuolta työmaalta tulee joku auto. Mä en tiedä näettekö sitä, mutta tossa vieressä on tie poikki. Vastaan tulee joutuu sua laitteesta. Senkin lisäksi jos sieltä työmaalta tulisi, niin ne joutuis väistämään. Hyvää käännet pois vittu. Putki, niin kuulostaa ihan vitu oudolta. Joo, mä tein ehkä joskus jotain vähän kiinnostavaa videoa. Varmaan sitten video kun lähden hakemaan Volvo, jos mä muistan. Voi perse, mun pitää ladata toi kamera eka. Joo, no eikä se onnistu. Vittu kun soi biisit pääs, kun ei voi pitää radioa, mut eikö tää video ollut tavallaan tässä, te aina tilatkaa mitä liian. Eikö mä unohdin mainita yhden asian. Ja mä tein kanava kokonaan uusiksi. Mä piilotin kaikki vanhat videot. Ne löytyy vielä jos ne on jossain soittolistalla, mutta ne ei näy enää kanavalla sellainen. Niin. Ne ei ennä sotke mun kanavaa sellainen. Jännästi. En mä osaa selittää. Kumminkin. Ja sit mä tein kaikki kanava-artit uusiksi, mutta mun pitää tehdä ne vielä uusiksi, koska ne on vaan sellaiset pikaset, mitkä tuli otettua tossa. Niinku se kansikuva vai mikä onkaan ja profiilikuva. Varmaan sit kun Volvo on maalattu. Ja tää on pois toivottavasti. Mut joo, tää oli tää video tässä. Mutta aina tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa jotain, antakaa ideoita. Antakaa kritiikkiä mitä liian. Vissiin